Moikka vaan kaikille ja tervetuloa taas vähän erilaisen videon pariin. Eli tässä videossa 3 meidän tallin uutta asukasta saa kuvata päivästään My Dayn. Eli ne kuvaa sen yhteisen, että vähän väliin kuvaa vähän eri tyyppää. Ja tänne tuli tänään siis 3 uutta asukasta. Ei varmaan ikinä ennen tullut 3 kerralla. Mutta mä oon niin innoissani näistä, varsinkin tosta Nallesta. Niin mitä mun pitää tässä niinku sitten tehdä? Eli siis Nalle, sun pitää kuvata videota tällä kameralla, minkä mä kohta annan sulle. Niin sun pitää kuvata videota sun päivästä, mitä kaikkea sä teet. Ja sit välillä toki antaa muillekin. Mä en edes tiedä noiden 2 toisen nimeä vielä. Mä tiedän vaan sun. Okei. Aloita vaikka esittelemällä itses. Moikka. Mä oon Nalle ja mä tulin tänään tälle tallille. Ja mä oon siis vuonohevonen Ruuna. Joo, mitä mun pitäis tässä niinku kertoa? No vähän minkälainen sä oot ja mistä sä tuut ja sellainen. Mä tuun yhdessä sellaisesta tallista, jossa kasvatetaan vuonohevosia. Mä en osaa kuvata tätä. Niin kasvatetaan vuonohevosia ja se on aika kuuluisa talli, koska vuonohevoset on vissiin aika kuuluisa rotu tai jotain. Ja mä oon ihan kiva ratsastaa vissiinkin. Mulla ei hirveästi ole ratsastettu, mutta vähän on, koska mä oon vielä aika nuori. Mutta joo, onkohan nytten ihan hyvin kerrottu? Kaikki. Joo, se on ihan hyvä. Sit voit antaa tuolle seuraavalle. Mä en tiedä sen nimi. Joo, anna vaan sille sit se kamera. Okei. Moikka kaikki. Mä oon Amadeus. Ja mä tuun tuollaiselta kilpatallilta. Ja mä oon kisannut tosi paljon ja oon kilpatasson heppa. Ja ihan osaava ja sellaista. Ja mä oon Ori. Mulla ei ole edes hajua rodusta. Mulla ei ole ikinä puhuttu siitä. Se mua vähän ärsyttää. En mä voi kysyä ihmisiltä, että hei, minkä rotunen mä oon. Mut joo, on siis Amadeus. Seuraavalle vissiinkin. Joo, annatte se sitten vielä viimeiselle. Lennu. Tättärärää. Moikka, mä oon Lennart ja mä oon tosiaankin muuli. Eli en oo hevonen, vaan muuli. Ja mun nimi on Lennart ja no, onko mulla mitään rotua? En mä tiedä. Sen mä vaan tiedän, että mä oon muuli. Ja mä oon Ruuna. Mä tulin joltain random tallilta tänne. Siellä oli muuleja. Kasvatettiin vaan muuleja ja sellaista. Vitsi mun ärsyttää, kun mä jouduin tänne pihattoon näitten pullerponien kanssa. Hei, onks muka pullerponi? No ei, kun lähinnä tarkoitan noita kahta. Haasta! Mä voitan sut! Alas! Mä voitin! Mitä hitsiä? Mitä mun täältä sitten niinku pitää kuvata? Kun eikä tässä mitään ihmeellistä oo. Joudutaankohan me töihin, Amadeus? No, ehkä ei. Hehe, onneks mä oon muuli ja mulle ei ratsasteta. Yes. Ai että. Joo, Lennart, siitä ei ikinä voi olla varma. Mitä? Onko se mahdollista, että mulla ratsastetaan? Muulilla? Ei muuleilla ratsasteta, kun hevosilla ratsastetaan. Kyllä sä kohta tajuat, my bro. Vitsi, kun noi uudet hepat ja toi vitsin Lennart muuli saa kaiken huomioon tässä videossa. Älä nyt viitti, Oddur. Sä oot saanut ihan sikana huomiota ja saanut kuvata ihan sikana videoita. Ja siinä sä olit niinku ekassa videossa. Ja toisessakin videossa sä tuut tulemaan. Tässä videossa. Ja sit siinä yhdessä videossa, mikä me myös kuvattiin. Sä olet siinäkin.
No joo, mutta mun pitää olla kaikissa videoissa. Pääroolissa. Oh my god. On mulla hauska täti. Kuka sinä olet? Minun nimeni on Lennart. Hetkinen. Ui. Kuka sä oot? Moikka, pikku söpö. Sä et näytä hevoselta. Oot sä aasi? No en, kun mä oon muuli. Miksiköhän Anni on ostanut tänne aasin? Jos toi edes on aasi, kyllä mä uskon, että se on aasi. Se näyttää ihan aasilta. Nyt tuli hyvä idea. Kuka säkin oot? Kuka sä oot? Moi, mä oon Amadeus. Wow, miten hienoa. 2 uutta hevosta. Mitä? Säkin oot uus. Moi, mä oon Nalle. Miten sepä pikku vuonis? Nyt mä toteutan mun suunnitelman äkkiä. Hä? Koira! Tätä kaveria mä en olekaan täällä nähnyt ennen. Uusi koirakin! Mulla hauska täti. Mä toivon, että mulla ei suututa. Tai no, kyllä mun suututaan, koska ei näin saa tehdä. Mutta mä teen silti, koska Elli tekee mitä vaan. Elli tekee mitä hän haluaa. Eli mun plääni on ihan sika hyvä. Mä ratsastan kaikilla noilla uusilla hepoilla ennen kuin Anni tulee. Aloitetaan. Amadeus on hieno hevonen ja ajan aloittaa siitä. Mitä tää tekee? Ketä tää on? Se näyttää vähän aloittelijalta. Mä en ikinä ennen mennyt aloittelijan kanssa. Oh my god. Apua. Auta! Chillaa. Joo, Ellistä ei ikinä tiedä. Niin se varmaan ratsastaa sun. Ei, mä en aina tätä tapahtua. Ei, älä. No niin, Amadeus, Deus. Auttakaa, pelastakaa, mut mä en osaa mennä aloittelijoiden kanssa. Mä oon ollut täällä nyt 5 tuntia. Ei. Onks tää Elli aloitteli? No siis juu. Älä nyt bro, sä pärjäät kyllä. Varusteet. No niin, varusteet niskaan. Tää on oikeesti mun kuoleman päivä, koska mä en ole mennyt ikinä aloittelijan kanssa. Tai edes harjannut mua, ja tää ei vaikuta hirveän osavaltaa, kun toi säätää, että osaa tuolla onkin kans tossa joku 1000 tuntia. Ja mikä vitsi varavyö sillä tohon on. Tää on joku ponisatula. Apua. Anteeksi, mutta mitä vitsiä se tekee? Joo, mä oon tuohon tuomittu. Tule nyt pikkuinen höntsäpömppeliäs. Höntsänen. Selkään nousu. Hyppy. Tekniikka. Ho. Oh yeah. Mennään Deus Amadeus. Onneksi mä oon aikamoinen kuuntelemaan juoreja, niin mä tiedän näitä nimet. Tää on Amadeus. Se muuli on Lennart. Ja toi tosi söpö vuonis on Nalle. Se sanoi mua söpöksi. Eikä oo ihmekään. Ei mitään, Luna, mitä teit tänään? Mulla on upea kisaratsu. Allani on. Mä kuolen, jos mä tän tiputan niin oikeesti.
Tästä ei tuu yhtään mitään. Laukataan, Amadeus. Anna armoa, lopetetaan kohta. Me hypätään vielä. Ei, mä en hypännyt ikinä. Mä en hypännyt ikinä pelottelijalla. Viihde-elokuva. Pikkuinen verkkaiste. Apua. Hop, hop. Ei, Amadeus. No kun mä tunsin, että sä edes yritä myödätä. Hop, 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 hop. Ei jää. Okei, jos mä vaan hyppään ja kestän nyt toi vaan heilu. Ehkä me sit voidaan lopettaa nopeammin. Okei, Amadeus. Hyvä. Suunnasta! Jee. Kerta vielä, Amadeus. Jee. Okei, se on nyt ihan kiva hepo, joo. Mennään, Amadeus. Okei, olit ihan kiva, Amadeus. Seuraavaa. Toi oli ihan kauheeta mennä aloittelijan kanssa. Hyvinhän se meni. Sitten nallukka. Onneksi mä oon ennenkin mennyt tällaisella vuoniksella. Mä en nyt jaksa laittaa sua tonne minne. Mä hoidan sua nyt vaan tässä. Sitten roikutaan tässä vyössä, että se kiristyisi. Noin. Yritän vaan olla mahdollisimman rauhallinen ja hyvä. Onneksi minä olen muuli enkä joudu töihin. Hopoloti hummaa nallukka. Kuvataan täältä ylhäältä nallea. En minä ajatellut, että päivä näin menee. Oho. Mut joo. Hop. Laukkaa jo. Pistelle. Jee. Onhan tää ihan kivaa tää työnteko kyllä mun mielestä. Ainakin nytten, kun ei tarvitse hirveästi raataa. Mä olin vissiin niin hyvä, ettei tarvitse mulla kauempaa ratsastaa. No niin, heippa, olit ihana nallukka. Toivottavasti pääsee ratsastamaan sulle vielä uudestaan. Juu, moikka moi. Ja nyt vielä Lennart. Mitä? Mut mä oon muuli, en hevonen. Kyllä niillä muuleillakin varmasti ratsastetaan. Mitä muutakaan niillä tehtäis? Mikä vitsi kone tuollekin alkaa päyhäämään just nyt? Lennu! Eikä mä oon pieni viaton muuli. Tulepas Lennart. Mennään. Minun ihana pikku muulinen. Tule muuli. Mennään muuli. Portti. Kamut help. Kaikki josta keksitäänkin. Ratsastaa muulilla. Hop hop Lennart. Come on Lennu. Hop hop. Hop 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 hop. Lennart, rauhallisemmin. Lennart. Laukka Lennart. Laukkaa muuli. Vaa! Vaa! Lennart. Rauha Lennart. Lennu ei. Lennartilla ei kannata ratsastaa. Lennu. Napakymppi. Ihan tosi. Lennart on tyhmä. Mitä vitsiä? Ota mut sun kyytiin. Ehkä mä voin yhden kerran hypätä hyvin, niin sitä ehkä lopettaa tämän kiduttamisen. Hopla Lennart! Jee!
hevoset. Mä kerron nyt, ketä mun lemppari oli. Eli Inhokki oli Lennart, koska Lennart ei totellut mua ja se heitti mut alas selästä monta kertaa. Toiseksi tuli Amadeus, koska se oli ihan kiva ja sellaista. Mut voittaja oli silti Nalle, koska se oli niin ihana söpö pieni Nalle-karhu. Joo, mä lähden kotiin. Hiljaa koira! Voidaanko me lopettaa tää meidän video nyt tähän? Varmaan voidaan. Moikka mun osalta. Hei, minä otan päiväunet. Joo, moikka munkin osalta ja kiva kun katsoitte videon. Moikka!